Me ollaan menossa yli Viaskaa. Moikkaan Passo Pekkaa, koska Sporttimarttiin halutaan semmoset Speden pelityyliset napit, mitä lapset saa painaa, niin kuuluu ääniä. Niin siellä on Pekka, insinööriporukka, nyt kehitellyt jonkun sortin äänikortit, mihin pystytään tallentamaan joku ääni. Ja samalla sitten siihen autoon tulee joku maltilliset, maltilliset Pekan tuntien, mutta kuitenkin kaiutin järjestelmä, jolla me saadaan se ääni sitten kuuluun ulos. Tämmöistä koksua löytyy, niin näitäkö laittaa kaksi kappaletta? Tuo on ihan härven näköinen. Aivan. Härvelonen kampa, niin tuommoista laittaa kaksi kappaletta ja sitten siihen passut. Tämähän sopisi suoraan niin kuin etuvaan. Joo, tämä on irrottava tuo torvi, niin tuo voi maalata eri väriksi. En mä tiedä tarviiko, mutta nämähän sopisi tavallaan etuvalla. Joo, ja nosti venk. Sitten vetää vaan jonkun ledinauhan liimaa tähän, että se hohkaa sinne tällä. Niin, niin. No tuo saa hyvä idea. Joo. Eikä sinne kevään kattonut ne kamppaikkoja. Pekkahan oli siellä visioinut, mitä siihen laitettaisiin, ja se oli aika nopea keikki, että keräiltiin vaan homma kyytiin. Voi nyt sitten niin elää tuu alas. Mä en pysty kahtoo. On korkeapaikan kammo muutenkin. Kestääkö nää? Mikä? No en minä tiedä. Siitä vaan alas. Hyvin sä vedät. Ui. Saatiin. Toivottavasti me lennään muualla muuta tavaraa kuin korkea. Joo, just ne etuvalot. Siinä on niinkö... Nää on, sun pitää kasata sitten ne elementit. Näissä on niinkö sille, että... Toi nyt... Ei kun tää on ne kasin suppai. Ei oo, kun nämä on ne elementit. Sun pitää miks tuosta... Miks ei sinne sitä... Sä veet vaan tuosta niin... Tuota ne... Pikkusen mattopukkaa tuohon reunaan lämmittää, niin saa pölykupin irti. Sitten siihen ruuvataan ne torvia, ne ruuvataan erikseen paikalle. Niinkö sun on kasattava malli. Tuo on ihan kätevä idea minne. Onks tossa nyt sitten menohaluja kans? Tuossa? Niin. Ei siinä vielä, se on 680 heppaa vakiona. Oho. Sitten se lastulla siihen saa varmaan joku 900. No niin. Ja siihenkin tulee sellainen pörinäputke, että lähtee ne titaaniputkista, niin saa oikein kunnon pärinät. Annaatko sä niinku Pemarin vaihdos? Joo, semmonen sydämi. Ei. Ei, eikä sinne sen ihmeempiä. Kiitoksia. Ja... Katsotaan taas, mitä keksitään, mutta ei mitään, me lähdetään Survoon kotiin. Joo, päin. Ei mitään. Niin. Hei hei. Hei hei. Moi moi. Mitä Juha hämmästelee, jos avaraks mä tän tästä? No niin, siinä on 8 tuomainen elementti. Pistä se puukko nyt pois. Nonni. Ties. Niin mä olisin sanoa sulle, että anna mulle se lisäosa siihen. Okei. Okay. Ruuvataan se kiinni. Juha olikin hifeistä perillä. Mm. Nää on tätä uutta DD:n tämmöstä hienoa midimallistoa, mihinkä ruuvataan tohon keskelle kiinni. Mut sitä kuulemma kannattaa vähän kuumelmapuhaltimella lämmittää, niin se irtoaa se liimaus hyvin. Joo. No siinä on sulla hyvä homma, otetko? Mä oon vaan kädet täynnä tässä. Mä oon vienyt reikä. Eikä. Reikä. Ei toi muut oikein ilmekään värähtäisi. Tiesikö? Se saatko tietää. Tää kartio vaan helvettiin. Tää pölykutti pois. Joo. Ai ai, rumat liimajäljet. Ja. Tää on tämmönen hieno, tee se itse. Mitä sä nyt teette? Tää on tunin. Miten toi menee? Tää on tunin. Noista tulee tän etuvalo. Olisiko toi hyvä? Jee, kiitos Juha, nyt saat. Unelmien kaiju. Noin. Katso sinäkin koko jakso Discovery Plusasta.